Mennäänpä käymään Kanneltalossa. Rappuset ylös ja perjantai-mallareita tapaamaan. Taideluokassa kokoontuu seniorikurssi. Kurssilla voi maalata monenlaisilla maalaustekniikoilla. Voit maalata öljyväreillä, akryyliväreillä tai sitten voit käyttää vesiväriä monella tavalla. Perusidea kurssilla on huovan ilmaisutavan kehittäminen. Jokainen oppilas tuo omat välineensä kurssille, mutta maalaustelineet ja tilat ovat työväenopiston puolesta. Keskeneräiset maalaukset voit säilyttää kaapissa. Voit itse suunnitella maalauksesi oman mielesi mukaan tai vaikka rakentaa työväenopiston opetusmateriaaleista oman asetelman itsellesi. Tule viihtymään työväenopistoon.